Tervetuloa taidetestaajat kulttuurikasvatusohjelman rehtoritilaisuuteen täällä Teamsissa. Teitä on mukava joukko paikalla. Oikein paljon tervetuloa. Mun nimi on Maarit Mäkinen. Terveisiä täältä Tampereelta. Mä oon Pirkanmaan aluetta koordinoiva taho tässä tiimissä. Tähän alkuun halusimme nostaa tällaisen puhuttelevan lainauksen 8-luokkalaiselta taidetestaajalta Seinäjoelta. On kaunista, kuinka taiteella pystyy kertoa tarinoita elämästään tai jostain aivan toisesta maailmasta. Pystyy kuvailla maailmaa, omia ajatuksia ja tunteitaan. Tämän kaltainen kokemus motivoi meitä jatkamaan tämän taidetestaajat työn parissa. Tämän 45-minuuttisen sisällöstä muutama sana. Me paneudumme taidetestaajien, erityisesti rehtoreiden näkökulmasta siihen, mitä taidetestaajat on ja kuinka rehtoreiden johtamistyö tässä on merkityksellistä, jotta taidevierailut sujuvat. Kerromme meidän ajankohtaisia kuulumisia ja jaamme hyväksi havaittuja ratkaisuja vierailupäivien sujuvoittamiseen. Kertaamme taidetestaajien kouluviestintää ja päätöksentekoa koulussa. Ja lisäksi meillä on asiantuntijavieraana Hellin Pietikäinen Hetan peruskoulusta Enon tekijältä. Ja parin teeman kautta pääsemme paneutumaan sitten tarkemmin näihin järjestelyihin, joita kouluissa tulee tehdä vierailupäivinä. Alustukset ovat suomeksi, mutta meillä on paikalla myös ruotsia osaavia koordinaattoreita, joten tuolla lopussa keskusteluosiossa voi kysyä myös ruotsiksi ja sitten chatissa voi koko tämän tilaisuuden ajan myös esittää kysymyksiä ja kommentteja. Siellä on meillä koordinaattoreita suomeksi ja ruotsiksi vastaamassa kysymyksiinne. Nyt esittelen tässä ja annan puheenvuoron taidetestaajat päällikkö Joonas Keskiselle. Ole hyvä. Kiitos Maarit ja mahtavaa, että olette löytäneet tänne Teams-linkin taakse niin sanotusti kaikki paikalla olijat. Ihan lyhyesti taidetestaajat pähkinänkuoressa. Aloitetaan tietysti tuolta muinaisesta Mesopotamiasta, eli miksi taidetestaajat ja mistä koko idea on syntynyt. Suomen kulttuurirahasto päätti, että 100-vuotiaan Suomen kunniaksi he haluaa antaa lapsille ja nuorille jotain. Ja erityisesti sen takia, että kulttuurirahaston alkupääoman on kerännyt kansakoululaiset ovelta ovelle keräyksellä tuossa joskus kauan sitten toisen maailmansodan jälkeen. Ja tämmöisiä ajatuksia siellä liikkui päässä, että silloin kävi kuumana tämä keskustelu siitä, että oppilailta ei voi enää kerätä rahaa näihin luokkaretkiin ja taidevierailuihin. Ja haluttiin siihen ongelmaan pureutua. Haluttiin tarjota taidetta, korkealaatuista taidetta, mutta samalla tunnistettiin se, että on vähän epäselvää, että mistä taiteesta ne nuoret oikeastaan pitää. Ja tästä ajatuksesta syntyi taidetestaajat, eli tämmöisiä pohtimisia käytiin siinä aluksi. Mutta kaiken kaikkiaan tiivistettynä ideana on se, että jokaisella lapsella ja nuorella pitäisi olla oikeus päästä käymään taiteen äärellä, ja sitten toisaalta halutaan tehdä hyvää sisältöä, joka heitä kiinnostaa, joka puhuttelee kokonaisuutena kokonaista ikäluokkaa. Saanko Maarit seuraavan kalvon? Kiitos. No, käytännössä mitä taidetestaajat on, hyvin yksinkertainen asia. Parhaat ideat ovat yksinkertaisia. Eli jokainen Suomen 8-luokkalainen pääsee 2 taidevierailulle, taidemuseon, teatteriin, konserttiin, operaan, mitä näitä kaikkea meillä on, nykysirkusta ja muuta. Ja hirveän tärkeä lähtökohta meillä on alusta lähtien ollut se, että tämä on mahdollista kaikille, ihan kaikille erityistarpeista tai taustoista tai mistä tahansa huolimatta. Eli kaikki otetaan mukaan. Me maksetaan pääsyliput ja myös matkakulut, eli järjestetään bussit, lentokoneet, junat, laivat, paikallisliikenne, tai jossain tapauksessa ei tarvitse maksaa mitään, kun vierailukohde on sopivan etäisyyden päässä ja voi mennä pyörällä tai kävellä. Ja vähän noista luvuista vielä, että meillä on joka vuosi ollut kutakuinkin 100% ikäluokasta mukana tähän mennessä,
oli 599 000 jotain vierailua tehty, eli varmaan ensi viikolla päästään yli 600 000. Ja meillä on nyt kuudes lukuvuosi menossa. Ensi kaudella noin 69 000 osallistujaa, kaikki Suomen yläkoulut. Ja koulut saa itse valita, että tekeekö kaksi lähialuevierailua omassa maakunnassa vai yhden lähialuevierailun ja sitten yhden valtakunnallisen vierailun, joka on muualta Suomesta Helsinkiin, pääasiassa kansalliseen kohteeseen, tai sitten Uudeltamaalta lähdetään käymään Turussa tai Tampereella tutustumassa sitten niiden kulttuuritarjontaan. Tiivistettynä vielä ydintavoite, eli tarjota nuorille onnistuneita taideelämyksiä ja tarjota heille myös mahdollisuus kertoa näistä perusteltu mielipide. Eli nuoret pääsee sitten näiden reissujen jälkeen antamaan palautetta taidetestaat-sovelluksella, jonka tulokset näkyy tuolla meidän verkkosivuilla, ne on kaikkien luettavissa. Ja sitä palautetta käytetään paitsi meidän toiminnan kehittämiseen, eli siihen, että osataan kuratoida parempaa sisältöä ja toisaalta myös antaa vinkkejä niille taidetoimijoille, niin myös laajemmin koko Suomen taidekentän kehittämiseen, jotta osaisi tuottaa sellaista sisältöä, mikä puhuttelee nuoria. Ja ehkä tuommoinen pedagoginen linja meillä on ollut se, että tavanomainen ei riitä. Eli halutaan sen perusteatterinäytöksen tai konsertin tai muun lisäksi nuoria huomioivaa yleisötyötä. Ja erityisesti puhutaan etkoista ja jatkoista. Eli taidelaitokset valmistelee ennakkotehtäviä ja mahdollisesti myös jatkotehtäviä, jotka sitten osaltaan madaltaa kynnystä, mutta osaltaan myös sitten syventää sitä taidekokemusta. Näin. Ja tässä vielä hieman, mitä meillä on ensi kaudella vierailukohteena. Siinä näkyy taiteen lajeittain, eli kuvataidetta ja teatteria on aika paljon, konsertteja, sirkusta, tanssiesityksiä, monitaidetta, jossa usein on musiikki yhdistynyt kuvataiteeseen tai jotenkin muuten. Sitten meillä on kansallisooppera ja baletti, siellä on kaksi teosta ensi kaudella ja sitten on yksi elokuvakokonaisuus myös. Ei viedä ihan perus Finkino leffateatteriin. Vaan tämä on tuolla Cinema Orionissa KAVIN, eli kansallisen audiovisuaalisen arkiston järjestämä. Tämmöinen, siellä on lyhyitä taideelokuvan näytöksiä ja siihen liittyvää sit muuta työtä. Tähän nostin muutaman kuvan. Siellä on, jos lähdetään vasemmalta oikealle päin, niin Red Nose Company on ollut meillä monena vuonna mukana. Sitten on muun muassa Tampere Filharmonia Tampereelta, Sinebrykoffin taidemuseo Helsingissä, kansallisooppera ja paletti ja sitten toi yksi ehkä erikoisemmista kokonaisuuksista, mitä meillä on, niin tuolla kolilla kiivetään ukkokolin päälle ja sitten siellä sitten kolin päällä, mutta siellä vieressä niin sitten kuullaan Sibeliuksen musiikkia, joka on saanut inspiraationsa näistä kansallismaisemista. Ja tässä kohtaa vielä semmoinen havainto tai tiedoksi, että miten nämä vierailukohteet valitaan, niin meillä on joka vuosi haku, johon taidelaitokset itse hakee meille vierailukohteeksi. Sen jälkeen ne hakemukset käsittelee oppilasraati, joka koostuu 7-luokkalaisista, opettajaraati, joka koostuu opettajista. Sen jälkeen meidän koordinaatiotiimi käy ne läpi ja sitten ne menee vielä taidealan asiantuntijatiimin arvioitavaksi. Tämmöisen nelivaiheisen arvioinnin jälkeen sitten sieltä valkkaantuu mukaan ne, jotka nämä raadit ovat valinneet parhaiksi. Eli emme ostele mistä tahansa näytöksestä mitä tahansa lippuja, vaan tässä on aika tämmöinen iso prosessi. Ja tätä kautta meille sitten tulee tietynlainen tarjonta mitä voidaan sitten käyttää ja tarjota kouluille. Koska tämä palapeli on aikamoinen, niin koulut ei valitettavasti voi itse valita, että mihinkä kohteisiin he menee, koska meillä on tosiaan se 69 000 henkeä ja kaikki kahteen kertaan, niin me joudutaan se palapeli tekemään täällä päin, että varmistetaan se, että juna-aikataulut ja lentoaikataulut ja kaikki muut mätsää sitten niihin näytösaikoihin. Sitten vielä lyhyesti viimeinen slaidi. Näin, eli tässä vielä lyhyesti, minkälainen porukka tätä showta täällä meidän päässä pyörittää. Eli Suomen lastenkulttuurikeskusten liitto, joka on minunkin työnantajani,
vastaa tästä tuotannosta. Meillä on 12 koordinaattoria, viestinnän suunnittelija, hallintosihteeri sekä päällikkö, eli allekirjoittanut. Päärahoittajana Suomen kulttuurirahasto edelleen ja Svenska Kulturfonden siinä kyljessä, eli yksityiset säätiöt. Ja nyt on kolmatta lukuvuotta tällä hetkellä myös opetus- ja kulttuuriministeriön eduskunnan päätöksellä. Se on niin sanotusta valtion budjetoimattomista varoista meille jaettu ja kattaa noin viidesosan meidän koko budjetista. Ja verkkosivuilta löytyy vaikka miten, muun muassa ne arviot. Kiitos. Lämmin kiitos Joonakselle. Se oli pähkinänkuoressa, totta tosiaan. Noin, katsotaan seuraavaksi, että mitä tarkoittaa vastuiden jakaminen ja viestiminen taidetestaajat kulttuurikasvatusohjelmassa koulujen näkökulmassa. Tässä on väite. Taidevierailu sujuu mallikkaasti, kun vastuut on jaettu ja viestitty. Mitä sillä tarkoitamme? Tässä slaidissa on paljon tekstejä ja linkkejä, ja tämän tarkoitus on palvella myös niitä, jotka perehtyy näihin materiaaleihin myöhemmin. Käydään läpi taidetestaajien kouluviestinnän runko. Ja haluan tässä kohtaa muistuttaa, että tätä kouluviestintää täältä meidän taholta tehdään myös tietysti suoraan koordinaattorilta opettajille, että kaikki ei ole tämmöistä niin sanottua virallista isojen rattaiden läpi menevää viestintää, vaan meihin voi olla yhteydessä ihan kaikenlaisten pulmien kanssa, ja me sitten autetaan täältä me koordinaattorit. Mutta tärkeä viestinnän kanava tässä taidetestaajissa on meidän järjestelmä. Ja sinne se vaatii kirjautumisen yhteyshenkilöillä tai henkilöillä, sekä vastuuopettajilla on sinne tunnukset. Taidetestaajat järjestelmästä löytyy koulujen ja luokkien tiedot, esimerkiksi osoitteet, rehtorin yhteystiedot, luokkien oppilasmäärät, valvojen määrät, opettajien tiedot ja niin edelleen. Lisäksi taidetestaajat järjestelmään tulee näkyviin luokille varattujen vierailujen tiedot, eli kohde, ajankohta ja sitten tieto siitä mahdollisesta kuljetuksesta tai ylipäätään siitä logistiikkatiedosta. Järjestelmässä on myös pedagogiset materiaalit, jotka ovat siis nämä ETKO- ja jatkotyöskentelymateriaalit. Taidelaitokset lataavat ne suoraan sinne ja opettajat saa ne sieltä sitten ottaa opetukseen käyttöön. Ja lisäksi järjestelmässä on arviointikoodit, joita käyttämällä sitten oppilaat tekevät arvioinnit näistä elämyksistä, ja opettajat jakavat nämä arviointikoodit oppilaille sen vierailun yhteydessä. Järjestelmän ohella taidetestajat.fi-verkkosivusto on erittäin tärkeä kaikille avoin tietopankki. Siellä on nämä nuorten arviot, oliko niitä nyt 185 000 vai mitä niitä oli tällä hetkellä. Niitä pääsee lukemaan. Ne pystytään yksilöimään siis taidelaitoksen, taideelämyksen, lukuvuoden, maakunnan, paikkakunnan, koulun ja luokan osalta, mutta muuten ne on anonyymeja arvioita. Ja lisäksi verkkosivuilla on paljon materiaaleja opettajille koulutyön ja vierailujen tueksi. Ja totta kai toivomme, että monet muutkin kuin opettajat, taidelaitokset käyttää meidän materiaaleja. Me tuotetaan niitä pieteetillä ja kehitetään niitä jatkuvasti. Ja mielellään otetaan myös ehdotuksia vastaan ja palautetta näistä materiaaleista. No sitten nostan esiin erilaisia tärkeitä viestejä, joita meiltä täältä taidetestaajatiimiltä ja meidän kumppaneilta lähtee koulujen suuntaan. Taidetestaajatiimi lähettää noin kerran kuussa osoitteesta info@taidetestaajat.fi niin sanotun koulukirjeen koulujen yhteyshenkilöille, luokkien vastuuopettajille ja rehtoreille. Se jakelu vähän vaihtelee sen mukaan, että mikä sen koulukirjeen teema on, ja suuntaamme sen aina sille kohderyhmälle, ketä se erityisesti koskee. Me toivomme, että kouluissa sit pidetään huolta siitä, että tieto kulkee asianmukaisesti niille tahoille, kelle sen pitääkin. Ja nämä koulukirjeet sisältävät tärkeää tietoa esimerkiksi koulujen ilmoittautumisajoista, tietojen päivittämisestä ja niin edelleen, tämmöisiä valtakunnallisia määräaikoja ja ohjeita. Ja nyt toivon teiltä rehtoreilta tällaista kannustavaa otetta siihen, että nämä viestit luettaisiin siellä koulussa, mitä me lähetetään. Meillä on nyt sellainen havainto, että noin 40% vastaanottajista lukee
meidän viestit, ja me haluaisimme, että tämä luku olisi tietysti lähellä sitä 100%, koska me emme viesti turhaan, vaan ihan asiasta aina. Niin toivottavasti nämä luettaisiin jatkossakin. Ja jos joku opettaja ei saa näitä viestejä, vaikka hän on vastuuopettaja tai koulun yhteyshenkilö, niin info@taidetestaat.fi osoitteeseen viestiä, korjataan asia. Vinkkaan vielä, että tuo osoite, meidän osoite on hyvä lisätä tuonne suosikkivastaanottajiin, niin ei mene ainakaan roskapostiin sit viestit. Taidetestaat-tiimin lisäksi taidelaitokset lähettää opettajille viestiä, ja tämmöinen tervetulokirje tulee niiden luokkien vastuuopettajille noin 2 viikkoa ennen vierailua, joille on siihen kyseiseen taidelaitokseen vierailu varattu. Ja se kirje sisältää tärkeää käytännön tietoa siitä vierailukohteesta ja elämyksestä. Sen kirjeen tietojen omaksuminen sujuvoittaa sitä vierailua huomattavasti, kun opettaja tietää, että millaiseen kohteeseen ollaan tulossa, kuinka siellä toimitaan, käyttäydytään, mihin takit, reput ja niin edelleen. Ja vielä lisäksi tärkeä viestityyppi meidän kouluviestinnässä on matkatoimistokumppanimme CVT:n ja meidän koordinaattoreiden lähettämät matkustustiedot, erityisesti junalla ja lentokoneella matkustavien luokkien opettajille. Näissä viesteissä on todella tärkeää tietoa ja ohjeita ja esimerkiksi lipputietoja sitten noihin matkoihin liittyen, ja niihin juna- ja lentomatkoihin liittyy myös sellaisia peruutus- ja muutostietoja koskevia määräaikoja. Me ei haluta, että muutoksia tehdään liian myöhään vahingossa ja sitten tulee turhia kuluja, joten pyydämme näitä viestejä lukemaan myös erityisen huolella. Tässä tiiviisti kouluviestinnän runko, ja me toivomme, että te viestitte myös meidän suuntaan aina, kun on sanottavaa. Meidät tavoittaa tuosta info@taidetestaat.fi osoitteesta, ja verkkosivuilta löytyy sitten myös tarkemmat yhteystiedot, jos tarve vaatii. Ja nyt annan puheenvuoron kollegalleni Susanna Koposelle tuonne Päijät-Hämeeseen. Ole hyvä, Susanna. Kiitoksia. Tässä seuraavassa on oikeastaan tämmöinen vähän niin kuin prosessikaavion muodossa, että minkälaisista asioista pitää päättää ja sopia sitä työnjaosta. Eli ilmoittaudutaan aina edellisenä lukuvuonna, eli seitsemännet luokat ilmoittautuu tai heidän opettajansa. Käytännössä meillä on ollut viime aikoina koulun yhteyshenkilö, joka on hoitanut tämän ilmoittautumisen viimeksi marras-joulukuun vaihteessa tapahtuu, eli silloin ilmoittauduttiin seuraavalle lukuvuodelle. Ja siinä ilmoittautumisen yhteydessä valitaan tämä vierailumalli, josta jo aikaisemmin mainittiin, eli valitaanko se lähialueen vierailu ja valtakunnallisen vierailun malli vai kahden lähialueen vierailun mallia. Tästä tietenkin toivotaan, että keskustelette siellä koulussa ja päätätte sitten opettajien kanssa yhdessä, että mikä malli teidän koululle valitaan. Sitten noin toukokuussa julkaistaan jo ensimmäisiä vierailutietoja seuraavalle lukuvuodelle. Itse asiassa hyvinkin suuri osa julkaistaan jo silloin, eli silloin pääsee jo vähän katsomaan, että mitä seuraavana vuonna on tulossa. Eli pääsette merkitsemään sitten teidän lukuvuosisuunnitelmaan niitä, ja toki voitte itse päättää, että millä tarkkuudella merkitsette. Merkitsettekö vain, että 8-luokkalaiset osallistuvat taidetestaajiin, vai haluatteko jo tarkemmin merkitä siinä vaiheessa. Ja siinä kohtaa kannattaa aloittaa se työnjaon suunnittelu myös siellä koulussa. TET-jaksot tuossa on siksi, että mainittu erikseen, että jos voitte vaikuttaa koulun TET-jaksojen ajankohtaan, niin kannattaa siinä kohtaa vilkaista myös, että onko siellä sitä taidevierailuja jo varattuna. Ja sitten toki meille kannattaa ilmoittaa sitten heti, kun tietää, että milloin teidän kaseella TET-jaksot on. Ja siellä esimerkiksi Taidetestaat-järjestelmässä on oma kohta sille, tai sitten meille voi laittaa viestiä. Sitten tuossa on lueteltu muutama rooli, vaihtoehto, kuka näitä voi päättää ja kenen hommaksi asiat voidaan sopia. Eli rehtori toki johtaa toimintaa, sitten siellä tietysti voi olla apulaisrehtori. Jokaisessa koulussa on vähintään yksi taidetestaat-yhteyshenkilö. Yksittäisillä luokilla on se nimetty vastuuopettaja, joka voi olla luokanvalvoja, tai sitten voi jonkun muun aineen opettaja.
ja sitten koulukuljetukset vastaavan apua voitte toki tarvita myös. Sitten tietysti pitkin lukuvuotta kannattaa sopia, että kuka huolehtii siitä, että siellä taidetestaajat järjestelmässä ne luokkatiedot on ajan tasalla. Eli meillä on tietyt semmoiset yleiset päivitysajat, jolloin kuka tahansa, jolla on tunnus sinne taidetestaajat järjestelmään, niin voi niitä tietoja päivittää ja me viestitään juuri niissä koulukirjeissä näistä ajoista. Mutta sitten muina aikoina niin voi laittaa viestiä siihen info@taidetestaajat.fi-osoitteeseen ja sitten saadaan vierailutiedot ja lippuvaraukset ajan tasalle mahdollisimman hyvissä ajoin. Sitten tietysti jossakin vaiheessa lukuvuotta tulee taidevierailujen aika. Molemmat taidevierailut saattaa olla syyslukukaudella tai kevätlukukaudella, tai sitten niin, että toinen on syys- ja toinen on kevätlukukaudella. Ja taidevierailun yhteydessä tai sitä ennen teidän kannattaa sitten sopia, että kuka huolehtii mahdollisista koulukuljetusmuutoksista, tarvitaanko niitä vierailupäivälle, miten vierailupäivän ruokailut hoidetaan, eli tarvitaanko eväät vai tilataanko mahdollisesti ruokailu jonnekin muualle vai ehditäänkö syömään koululla. Sitten täytyy sopia, kuka hoitaa etkot ja sen valmistautumisen luokan kanssa etukäteen, kuka tai ketkä lähtee sinne vierailulle mukaan. Se voi olla se luokanvalvoja, mutta se voi olla myös joku muu asiasta kiinnostunut opettaja. Sitten tietysti mukaan lähteville opettajille tarvitaan sijaiset mahdollisesti. Ja sitten, että kuka hoitaa jatkot ja keskustelun sen vierailun jälkeen ja mahdollistaa oppilaalle sen arvioiden jättämisen siellä arviointisovelluksella. Sitten kun tulee se toinen taidevierailu, niin toki te olette voineet sopia, että samat henkilöt hoitavat nämä kaikki samat asiat, tai toki sitten teillä voi olla erilainen roolijako. Eli esimerkiksi voitte sopia, että sen valmistautumisen hoitaa joku muu opettaja sillä toisella kerralla, tai reissuun lähtee jotkut muut opettajat, vähän ehkä riippuen vaikkapa siitä, että mihin vierailu suuntautuu ja mikä on opetettava aine ja niin edelleen. Että ihan koulut toki saa tämän itse sopia, että miten parhaaksi katsovat, mutta ainakin tällaisia asioita siellä koulussa pitää ja kannattaa sopia hyvissä ajoin. Ja tässä nyt on tämmöinen kaavio sitten, että minkä perusteella esimerkiksi sitä voi pohtia siellä koulussa. Ja mahdollisimman hyvissä ajoin toki. Ja sitten takaisin Maaritille. Kiitos Susanna. Sitten päästetään meidän asiantuntijavieraamme ääneen Hellin Pietikäinen, apulaisjohtaja Hetan peruskoulusta. Hellin, teillä on kokemusta taidetestaajat vierailusta, johon räätälöitiin aika erityisiäkin ratkaisuja. Ei ihan semmoinen niin sanottu automaattireissu. Kerro ihan vapaasti, että minkälaisia kokemuksia teidän koulun kaseilla ja opettajilla on taidetestaajat vierailusta viime aikoina? Joo, kiitoksia. Tosiaan olen Hellin Pietikäinen ja Hetan yhtenäiskoulun apulaisjohtaja, mutta myös saamenkielinen luokanopettaja. Ja minä olen nyt ollut 3 vuotta matkassa tässä taidetestaajavierailujen järjestämisessä. Kahtena vuonna taustatukena, mutta nyt sitten 3. vuonna olen vastannut täysin niin kuin, tai koordinoinut meillä täällä koululla sitä, miten nämä vierailut järjestetään. Me olemme käynyt tänä vuonna Rovaniemellä ja sitten toinen reissu tosiaan siellä Helsingissä, ja se olikin hyvin erityisjärjestelyillä, mutta aivan todella, todella hieno kokemus. Me ollaan vietetty meidän koululla tämä taidetestaajavierailujen järjestäminen yhteisenä asiana. Meillä yleensä keväällä pesopäivässä mietitään, että minkälaisia reissuja siellä on tulossa. Ne todella hyvissä ajoin niin tiedetään suurin piirtein, mihin suuntaan ollaan niin menossa. Ja ollaan tarjottu niin kaikille opettajille mahdollisuus osallistua tälle vierailulle matkaan. Syksyllä taisi olla luokanvalvoja ja kuviksen opettaja, ja nyt kevään reissulla Helsingissä olin sitten minä ja meidän äikäopettaja, että hyvin kirjavasti ollaan lähetty sinne reissuun, että kellä nyt sitten on ollut halu mahdollisuus lähteä, niin on annettu kaikille opettajille se mahdollisuus lähteä sitten. Sitten mikä runko sieltä taidetestaajaorganisaatiosta on annettu, niin sen mukaan sitten alamme suunnittelemaan, että mitä jatkokuljetuksia oppilaille tarvitsemme. Ja koulusihteerin kanssa sitten ollaan, minä ja koulusihteeri ollaan sitten mietitty, että
ketkä oppilaat kulkee mistäkin, että enontekijöillä meillä on pitkät välimatkat ja on monen neljään eri suuntaan koulukuljetuksia, niin sitten aina koulusihteeri varmistaa, että nyt kaikille oppilaille on hommattu se kuljetus sitten jatkoyhteys. Ja nämähän on ei ihan helppoja reissuja, kun meiltä lähdetään, että meiltä on joka paikkaan aika pitkä matka, mutta se on niin semmoinen niin kuin harvinainen toisaalta tapahtuma myös opettajille, kun erityisesti näille meidän kasiluokkalaisille päästä. Uskallanpa kyllä veikata, että meidänkin kasiluokkalaisista ei niin kuin monikaan tämän ikäisenä kävisi vaikka Kiasmassa, missä me oltiin nyt sitten Helsingissä. Ja tosiaan se taidetestailta tulee hyvissä ajoin aikataulut ja systeemit ja on kerrottu kuljetusyrittäjät ja muuta, että siitä on sitten helppo ruveta meillä täällä koululla miettimään niitä jatkokuljetuksia ja aikatauluja ja missä sitten ruokailuja, että me olemme yleensä ottanut evhät tästä matkaan. Aamulla meiltä lähdetään hyvissä ajoin sitten ja olemme ottanut evhät ja sitten sopinut ruokailun sinne kohdekaupunkiin. Vähän riippuu sitten, että mihin ollaan menossa, mutta aina ollaan sitten pystytty niin kuin sitä aikataulua sen verran höllentämään, että ollaan päästy niin kuin rauhassa syömään. Ja toki teineillä on sitten aina halu käydä vähän jossakin kaupustelemassa, että ollaan aina saatu niin kuin sitä aikataulua muutettua sen verran, että on niin kuin pystytty jotakin vähän lisää siihen aina saamaan matkaan. Ja tosiaan tämä Helsingin reissu oli sitten itse olin siinä vähän, sanothanko, viime tingassa hereillä ja siinä tuli sitten muuttuvia tekijöitä, että yksi oppilas halusikin sitten, tai pyysi, että hän ei voikaan lähteä, että hän on niin paha matkapahoinvointi. No, me ruvettiin sitten taidetestaa ja matkanjärjestäjän kanssa niitä aikatauluja katsomaan ja minä tajusin, että apua, että eihän meillä ole siellä Helsingissä kuin pissatauon verran aikaa, että voisiko niitä vähän muuttaa niitä aikatauluja. Me lähdetään kuitenkin täältä 1000 kilometrin päästä ja hienosti saatiin sitten siis todella mahtava niin kuin reissu sinne Helsinkiin järjestettyä, että meillä oli oppilaita, jotka ei ole ikinä matkustanut junassa, saati lentokoneessa, metrossa, ratikossa, että päästiin kaikki ne siinä kokemaan, että ei ollut pelkkä Kiasman reissu, mikä oli aivan todella hieno, koska siis oppilaat oli niin kuin, vaikka he on teinejä, niin he olivat todella niin kuin kiinnostuneita ja oli niin kuin Kiasma todella semmoiset vaikuttavat osat heidän näyttelystään valinnut siihen meille, niin ettei jäänyt sitten pelkästään se, että lähdettiin Helsingin reissulle, vaan että se kyllä se Kiasmakin jäi sinne hyvin mieleen. No, myös se, kun pitemmälle reissulle lähdetään, niin me ollaan aina kysytty oppilaiden mielipidettä. Kun ollaan saatu ne raamit sieltä taidetestaajilta, niin ollaan kysytty oppilailta aina, että miltä tämä aikataulu teistä kuulostaa ja minkälaisessa ruokapaikassa te mahdollisesti haluaisitte käydä. Että Rovaniemellekin niin toivoivat, että hampparille täytyy päästä, niin valittiin sitten sen mukaan se ruokapaikka, että pääsivät hampparille ja sitten pääsivät käymään siinä myös isommassa marketissa. Ja sillä tavalla niin kuin, ei ole haluttu liian tiukaksi sitä aikataulua kuitenkaan, että jää siihen, että se ei ole semmoista häslinkiä ja menoa ja juoksemista paikasta toiseen, vaan että ollaan pystytty tarjoamaan oppilaalle samalla myös jotakin muuta. Vielä toistaiseksi niin kuin, ruokailut on aika hyvin pystytty saamaan niin kuin laskutuksella, että ollaan pystytty etukäteen varaamaan ruokailut tiettyihin paikkoihin ja saatu laskutuksella, mutta sitten on nyt vaikka esimerkiksi tuolla Helsingin reissulla, niin ei haluttu lyödä lukkoon sitä, että minne mennään syömään, vaan toiveena oli, että saataisiin sushia ja
Ja vähän sitten katsottiin, että missä me siihen aikaan ollaan, kun se nälkä iskee, että mihin päässään. Ja sitten niin kuin opettaja maksoi ne ruokailut ja sai sitten laskuttaa sen kunnasta. Kunnallahan ei nykyään kauheasti niin kuin käteistä ole eikä pankkikortteja antaa, että se on kyllä tietenkin semmoinen asia, että missä täytyy niin kuin olla tosi niin kuin kannustavaa, että no joo, että kuitenkin että pystyy sitten mennä vähän sinnekin, mihin ne oppilaat haluaa. Ja ettei olla niin jäykkiä siinä. Mutta tosiaan joo, Helsingistä palattiin sitten yölennolla Rovaniemelle ja sieltä on vielä kuitenkin se 300-350 kilometriä kotia, että yhteistyö sitten Rovaniemeltä lähtevän liikennöitsijän kanssa ja täällä kotopuolessa sitten jatkoyhteys liikennöitsijän kanssa, niin täytyy olla kyllä, oli niin kuin hyvä yhteys heidän kanssa ja pystyttiin sopimaan sitten, että vaikka oltiin aamuyöllä viiden aikaan kotona, että jatkoyhteydetkin oli sitten paikallaan ja ajantasalla sitten lähtöpaikoilla, mitkä oli sovittu. Ja, että vaatii niin kuin paljon semmoista ajatusta ja miettimistä, mutta kun me yhdessä sitä teemme ja yhdessä sinne ei ketään määrätä, sinua ei pakoteta. Sinä olet nyt kuviksen opettaja, sinun on pakko lähteä tänne, vaan niin päin, että kun annethan se mahdollisuus opettajilla itsellä sanoa, että hei, minulla kiinnostaisi lähteä nyt tälleen syksyllä tänne paikkaan ja toisella sitten kiinnostaisi keväällä, niin silloin kaikki ne järjestelyt, minä ainakin olen kokenut, niin sujuu niin kuin jouhevasti ja hyvissä ajoin. Minä olin vähän viime tingassa kyllä Helsingin reissun suhteen, mutta kaikki meni siis todella hienosti. Niin. Ja onhan tämä tosiaan, niin kuin sanoin tuossa aiemmin, niin on tämä meidän kasiluokkalaisille ainakin niin kuin semmoinen ainutkertainen tilaisuus, koska on oppilaita, jotka ei välttämättä toista kertaa ikinä pääse katsomaan jotakin tietynlaista teatteriesitystä tai pääse sinne Kiasmaan välttämättä tai lentokoneella niin useasti ainakaan matkustamaan, että myönteinen ja semmoinen asia, että tehemme yhdessä ja otamme oppilaat ja opettajat siihen suunnitteluun matkaan alusta lähtien, niin hieno kokemus saadaan kyllä siinä kassaan. Mutta joo, ja vielä sanon siitä, että etkot, vähän katsotaan aina tosiaan, että minkälainen se etkomateriaali on, että kuuluuko se enemmän, onko se kuvispainotteinen vai voisiko se olla niin kuin aika painotteinen, että vähän sitä aina mietitään, että ei olla tosiaan niin siinä, että aina siellä ja aina tuolla, vaan että aina tilanteen ja taidekohteen mukaan sitten mietitään niitä etkoja ja jatkoja ja ketä matkaan lähtee. Joo, kiitoksia. Lämpimät kiitokset Hellin sinulle tästä teidän esimerkistä, teidän tapauksesta. Oli todella ilo kuulla tämmöinen aika niin kuin erityinen esimerkki ja kiitos kun nostit esiin myös sitä merkitystä teidän oppilaille ja myöskin teidän opettajille, henkilökunnalle. Se oli mukava kuulla. Kohta keskustelussa voi kysyä Hellinilta vielä kysymyksiä, jos niitä nousee. Katsotaan vielä tuossa ennen kuin päästään keskusteluun, niin annan puheenvuoron kollegalleni Laura Pitkäselle Joensuuhun. Hän johdattelee meitä parin teeman kautta sitten pohtimaan hyviä ratkaisuja. Hei vain, minä olen tosissaan Laura täältä Joensuusta ja meillä on nyt tässä koko tämän meidän pikku webinaari aikana niin mahtavia vinkkejä tullut ja äskenkin kuultiin mainioita vinkkejä näiden retkien suunnitteluun, mutta ajateltiin nyt nostaa tähän vielä kaksi tällaista, mistä me ollaan saatu aika paljon vinkkejä koululta meidän suuntaan, että miten on välillä poikkeustilanteissa sitten toimittu. Eli koulukuljetukset ja ruokailujen järjestäminen on puhuttanut hyvin paljon myös ihan näillä maakunnallisilla vierailuilla, niin niihin on hyviä ratkaisuja ollut esimerkiksi se, että niitä linja-autoja, joilla muutenkin kasiluokkalaiset sitten sinne taideelämykseen liikkuu, niin on pyydetty heittämään pieni lenkki, jonka varrelle on voinut sitten näitä kuljetusoppilaita
jättää, niin sitä kautta on saatu sitten sitä koulukuljetuspainetta pikkuisen helpotettua. Joissa alueilla on sitten myös ollut vanhempien kimppakuljetuksia käytössä, etenkin sitten, jos on ollut tosi aikaisia tai myöhäisiä lähtöjä paluita. Ja ruokailuiden osalta niin aika hyväksi käytännöksi monessa paikassa on todettu, että joissain taidelaitoksissa voi syödä omia eväitä, niin on saattanut tulla ryhmiä ihan omien lämpimien ruokien kanssa sinne, että on voinut sitten lämpiössä syödä ihan kunnon kouluateriat sitten sen reissun ohella. Mutta nämä kannattaa aina tietysti selvittää etukäteen, että mikä kaikki siellä on sitten mahdollista. Ja sitten tuossa tulikin hyvin ilmi se, että kannattaa ruuat tilata etukäteen, jos ollaan menossa jonnekin ravintolaan syömään. Ja suosittuja ruokailupaikkoja on ollut matkan varrella ABC ja sitten Ikea, että sieltä saa aika helposti sitten isommallekin porukalle ruokaa hankittua. Mutta teillähän on kaikilla ihan valtavasti varmasti käytännön kokemusta niin koulukuljetuksista, ruokailuista, sijaisjärjestelyistä ja luokkaretkijutuista, niin hirvittävän mielellään kuultaisiin myös niin kuin teidän parhaita vinkkejä, että miten teidän koulussa on joitakin juttuja hoidettu. Niin linja on nyt teidän sitten. Kyllä vaan. Nyt jos haluatte ottaa kertoa meille esimerkkejä tai kysyä kysymyksiä, niin olkaa hyvä chattiin tai nostamalla kättä. Vielä semmoinen tarkennus, tai tuossa lukee toi passit tässä näkyvällä slaidilla, ja se tarkoittaa siis niitä ryhmiä, jotka liikkuvat lentäen, eli silloin tarvii henkilökortin tai passin niille reissuille. Muilla reissuillahan sitä ei tietenkään edellytetä, että kasiluokkalaisilla olisi passeja mukaan. Mutta näitä tapauksia on ollut tässä vuosien varrella, että ollaan ihmetelty, mistä passi saataisiin. Tuleeko teiltä kysymyksiä tai onko meidän taidetestitiimiläisillä jotain, mitä haluaisitte tarkennella tai nostaa esiin tai kysyä? Siellä Petra nosti käden. Ole hyvä, Petra. Moikka, moi. Mä oon Petra Bergström täältä Helsingistä, Åshöjdens grundskola. Meillä oli eilen just taidetestaajat kasiluokkalaisille. Sitten käytiin tuolla Lillateatterissa katsomassa Kris och katastrof i Mumendalen, joka on siis tosi tosi hieno teatteriesitys, tällainen niin kuin nukketeatteriesitys. Ja mun mielestä on ihanaa, että me päästään siis viemään nämä meidän oppilaat tällaisille niin kuin kokemaan näitä erilaista taidetta. Se, mitä mä oon huomannut tässä näin, on että kun laitetaan noin 200 kasiluokkalaista samaan saliin, niin niistä kokemuksista tulee usein aika sellaisia niin kuin kaoottisia ja siellä tapahtuu vaikka mitä. Ja välillä mulla tulee sellainen niin kuin kysymys, että antaako tämä sitten niin kuin sen kokemuksen, mitä me haluttaisiin opettajina niin kuin antaa, missä on hirveästi järjestyshäiriöitä ja jotenkin niin kuin ne saa niin huonoa esimerkkiä toisiltaan siitä, että vaikka siellä on tietenkin opettajia koko ajan mukana ja yrittää niin kuin pitää sitä niin kuin jöötä, niin se ei välttämättä aina onnistu, kun siellä on tosiaan niin paljon niitä kasiluokkalaisia. Ja meidänkin koulusta tuli melkein 90 kasiluokkalaista, niin se oli niin kuin hankalaa, ja mä en ole ihan varma, että jäikö sitten hyvä kokemus siitä niin kuin kaikille oppilaille. Et siellä oli varmaan sellaiset, joiden mielestä tämä oli ikävä kokemus. Sitten se teatteri kesti 2 tuntia 40 minuuttia, joka on tosi pitkä aika. Et jotenkin mä huomaan, että kasiluokkalaiset ei oikein osaa niin kuin istua noin kauaa enää paikoillaan. Varsinkaan en mä tiedä, johtuuko se koronasta vai mistä se johtuu, mutta siellä on niin kuin tosi hankala saada niin kuin jotenkin näin iso ryhmä keskittymään. Mun mielestä esimerkiksi nämä museovierailut on toiminut paremmin. Mutta tämä oli vaan sellainen, mä en tiedä miten tämä asia ratkaistaisi, mutta mä ajattelin, että tällainen feedback voisi olla ihan paikallaan, että jos saataisiin se jotenkin korjattua se tilanne. Kiitos. Kiitos feedbackista, kiitos palautteesta. Meille kantautuu korviimme tämän
kaltaisia kokemuksia silloin tällöin. Nyt mä kysyn kollegaltani Tuula Penttilältä, oletko sellaisessa tilanteessa, että voisit kommentoida, hän nostaa kättä. Tuula on kokenut tämän saman elämyksen, olisiko sulla tähän vähän näkemystä? No siis yleisesti niin kuin näihin mä, hyvä kun Petra nosti tämän esille, koska meillä itse asiassa on tullut yhdestä konsertista juurikin tänään tai eilen vähän vastaavanlainen palaute, jossa opettaja toivoi, että siellä taidelaitoksessa, että tavallaan hän oli huomannut, että kun oppilaat tuli konserttiin, niin koska he on niin vähän käyneet konsertissa, niin oppilaat suhtautui siihen ikään kuin, niin kuin festariin. Ja festarillahan voi jutella kaverin kanssa ja voi heitellä niin kuin kommentteja ja voi vislailla ja voi vähän niin kuin käyttäytyä aika vapaasti. Ja hän niin kuin sanoi, että toivoisi niin kuin taidelaitoksen puolelta selkeitä käyttäytymissääntöjä. Ja tässä me itse sitä vähän pohdittiin tiimillä tänään. Meillä oli siitä jonkin verran keskustelua, kun meidän tarvitsisi niin kuin esimerkiksi, me tarvittaisiin koululta tieto, että voiko esimerkiksi, jos joku oppilas häiriökäyttäytyy, niin voiko taidelaitoksen edustaja esimerkiksi poistaa sen oppilaan sieltä tilasta, tai että auttaisiko se, että ennen kuin se esitys tai konsertti alkaa, niin kerrattaisiin käyttäytymissäännöt, tai joku, että tavallaan, että mikä olisi niin kuin koulun näkökulmasta se paras tapa jotenkin auttaa, niin kuin, että onko se sitten siinä just ennen elämystä, että vielä, että miten, niin kuin, miten täällä ollaan ja mikä on soveliasta ja mikä ei, ja tavallaan, että missä menee ikään kuin, koska opettajahan on se paras tuntemaan ne oppilaat, että mitkä on niin kuin sitten tavallaan, niin kuin, mitkä on ne vastuut ja tehtävät siinä tilanteessa siellä taidelaitoksessa. Kiitos Tuula. Hellin nosti käden. Ole hyvä, Hellin. Joo, mulla tuli tuosta mieleen, Kiasmasta tuli nyt ennen sitä Helsingin reissua, niin tuli tämmöinen juuri tietopaketti, että tiesithän, että meillä käyttäydytään tällä tavalla ja on hyvä niin kulkea toisia kunnioittain. Et se, siinä oli minusta niin hyvin selkeästi kerrottu ja me käytiin ne kasiluokkalaisten kanssa läpi useammankin kerran, että muistutettiin myös vielä siinä ovella, että hei, että täällä on satoja muitakin ihmisiä, että me ei omisteta tätä paikkaa ja me tultiin tänne kuuntelemaan ja kokemaan ja todella niiden sääntöjen kertaaminen teineille on tarpeen useamman kerran, että siinä vain tulee sitten tosiaan meillä oli siellä oli just reissussa myös sitten oppilaskella tuli vähän huono olo ja minä olisin hänet kyllä hyvillä mielillä jättänyt sinne kahvioon istumaan ja rauhoittumaan, mutta Kiasma ei tätä sallinut. Että sitten jos konsertista tai muusta teatterista tai poistetaan, niin siinä tulee sitten tietenkin nämä vastuukysymykset, että niin. Täytyy sitten miettiä, että onko siellä joku järjestäjän puolesta joku valvoja sitten, että opettaja voi sen oppilaan sinne jättää, koska hänellä on sitten taas se muu ryhmä siellä. Kyllä. Teatteriesityksessä, että joku tämmöinen järjestely siihen varmasti sitten olisi toimiva. Mutta että sieltä tuli kyllä hyvät ja selkeät ohjeet, ja ohjeiden ja sääntöjen kertaaminen on monta kertaa paikallaan. Joo. Hyvä, kiitos. Sitten Petra halusi kommentoida tähän. Joo, siis mekin saatiin tosi hyvät ohjeet siitä, että mitä millä tavalla käyttäydytään, mutta ja käytiin ne läpi siis tosi tarkkaa pariikin otteeseen ja siellä paikan päällä muistutettiin siitä ja oli myös teatterin henkilökunta, joka auttoi siinä ja ojensi niitä oppilaita, jotka ei osannut olla hiljaa, mutta se ei auttanut siltikään. Et siellä oli niin paljon kuitenkin niitä oppilaita ja eri kouluista, jotka sit aiheutti tällaisia järjestyshäiriöitä. Et kyllä meillä oli niin, että lopuksi vietiin muutama oppilas ulos sieltä salista ja ne istui sitten loppuajan siellä aulassa toisen opettajan kanssa. Mä itse ajattelen, että yksi hyvä asia voisi olla ainakin se, että on siis enemmän aikuisia ja ehkä sen niin kuin taideinstituution kautta sieltä se teatterin tai konserttisalin
sieltä puolelta olisi enemmän ihmisiä auttamassa opettajia, koska opettajia ei voida laittaa kuin paljon tahansa, koska kuitenkin meillä on ne muut oppilaat siellä koulussa, niin sieltä meillä ei niin kuin ole tarpeeksi henkilökuntaa. Et se olisi ainakin yksi juttu, että siellä pitäisi olla siis lisää aikuisia auttamassa. Okay. Mutta mä en ole ihan varma, että auttaako se, että toistetaan niitä käyttäytymissääntöjä, koska musta tuntuu, että kyse ei ole siitä, etteikö nuoret tietäisi, miten käyttäytyä. Joo, ja meille tuli tietoon esimerkiksi tämmöisiä somehaasteita, jossa yllytetään toisia käyttäytymään mahdollisimman huonosti, ja sitten saa siitä rahaa tai mitä ikinä niin kuin ikäkavereilta, nuoret ovat aikamoisessa myllyssä. Täällä on käsiä. Joo. Johanna, Petra varmaan, toi oli varmaan se edellinen käsi, eli Johanna, ole hyvä. Hei, kiitos tästä koulutuksesta. On Johanna Loukaskorpi Etelä-Hervannan koulusta Tampereelta. Toi, mitä Petra totesi tuossa aiemmin tuosta pituudesta, niin on mun mielestä aika olennainen. Eli toivon, että kiinnitetään huomioon niihin esitysten pituuksiin, että tavallaan valitaan sellaisia taidetestaajia esityksiä, jotka on tavallaan sen maksimissaan pari tuntia, koska sen ne nuoret jaksaa. Sitten kun se menee niin kuin kovin paljon pidemmäksi, niin siinä tulee se jaksaminen jo haasteeksi, että kannattaa kiinnittää niihin esityksiin ja niiden valintaa erityistä huomioon. Kiitos. Kiitos Johanna. Joo, toi on hyvä pointti. Me otetaan tämä taidelaitostiimille varmasti pohdintaa. Ja useinhan nämä teokset, joita valitaan, niin ne ei välttämättä ole aivan täysin niin kuin valmiita vielä siinä valintavaiheessa. Eli me emme tiedä tarkkaa pituutta, mutta se on ihan totta, että jos lähentelee 3 tuntia, niin ei aikuinenkaan kyllä jaksa välttämättä sitä istua. Oliko tuolla chatin puolella vielä? Hanna Brotkin kirjoittaa, olin tänään taidetestaajat esityksessä teatterissa ja ennen siinä tehtiin. Ja siinä tehtiin niin, että ennen kuin esitys alkoi, teatterietiketti kerrottiin. Esitys oli rauhallinen, suorastaan mallikas. Se voi usein olla tietynlaista auktoriteettia ilmaiseva teko, jos siellä taidelaitoksessa kerrataan tämä käyttäytymissääntö, mutta kuten todettua, niin vaikka se tiedetään, niin sitä vastoin saatetaan toimia. Tuula. Jälleen. Mulla oli tuossa Kymenlaaksossa Kouvolan teatteri, jonka elämys kesti yhteensä 4 tuntia. Ja se taas sai tosi paljon kiitosta. Siellä oli siis ihan lyhyet etkot koululla, vaan niin kuin suunnilleen, että minne olette tulossa. Ja sekä etko että jatkopajat ja se esitys tehtiin paikan päällä. Ja se oli tosi tykätty. Että kyllä sanoisin, että se on myöskin tosi paljon kiinni siitä, että siitä tavallaan sen taidelaitosten yleisötyöntekijän, niiden taidelaitoksen henkilökunnan kyvystä kohdata ne nuoret ja saada ne innostumaan. Ja tätä me myöskin, niin kuin, anteeksi Laura, pistätkö oven kiinni? Anteeksi. Ja tätä me niin kuin koko ajan taidelaitosten kanssa yhdessä kehitetään ja pyritään niin kuin löytämään sellaisia ratkaisuja. Just on esimerkiksi huomattu, että sellaiset konkreettiset toiminnalliset asiat toimii nuorille, että just, että jos heitä istuttaa pitkään, niin se on usein aika raskasta. Ja sitten just kun on vähän tylsää, niin sitten tulee huonoja ideoita mieleen. Juuri näin. Johannan ja Tuulan kädet ovat ehkä vanhoja käsiä. Oletan Susanna. Joo, ihan lyhyesti tuohon taidelaitosten tekemään suunnittelutyöhön, niin osa taidelaitoksistahan käyttää myös tämmöisiä ennakkokatsojia, jossa olla oppilaita tai opettajia, eli saattavat suunnitella materiaaleja yhdessä opettajien kanssa. Tai sitten tosiaan jopa niin kuin nuorten, eli oman kohderyhmänsä kanssa miettiä, että mitä sieltä kannattaa vaikka nostaa esiin, tai just vaikka tästä, että onko liian pitkä tai ei, että myös niitä, mitä pyritään huomioimaan niin kuin yhä enemmän. Kyllä.
Kiitos Susanna tästä. Sitten vielä chatissa on Hannen kommentti. Meillä taidetestausreissut ovat menneet todella hyvin, vaikka oppilaat eivät aina ole olleet esityksestä niin kiinnostuneita. Ilmeisesti koko päivän anti on ollut ratkaisevaa. Kannatamme taidetestauksia suoritettavaksi lähiympäristössä, koska pitkät matkat rasittavat sekä oppilaita että opettajia usean päivän ajan. Muutoin aivan mahtava juttu tämä taidetestaus. Onneksi meillä on nykyisin tämä vierailumallin valintamahdollisuus kouluille, eli voi valita nämä kaksi lähivierailua. Tuula, ole hyvä. Siis mulla olisi vielä Hellinille kysymys noista teidän reissuista, kun tekin lähdette sieltä hirveän pitkästä matkasta ja ne reissut venyy. Niin miten te olette ratkaissut esimerkiksi sijaisjärjestelyt? Oletteko joutunut käyttämään ulkopuolisia sijaisia? Entä sitten opettajien päiväraha-asiat tai tällaiset, koska näitä aina välillä tulee kouluilta meille, että miten näitä ratkotaan ja mehän ei olla koulutyön asiantuntijoita. Ja sitten just nämä koulukyytien uudelleenjärjestelyt vaikuttaa siltä, että koulukuljetusoppilaat lisääntyy koko ajan ympäri Suomea ja välillä ne koulukuljetusten aikataulut on tosi tiukkoja. Ja miten sitten, onko teillä esimerkiksi, jos te olette 1,5 vuorokauttakin reissussa, niin onko se sitten, oletteko te antaneet sen seuraavan päivän vapaaksi? Niin kuin tämmöisiä käytännön asioita. No joo, kiitos kun kysyit. Me ollaan yleensä järjestetty sijaiset niin, että ne opettajat sitten sijaistaa niitä opettajia, jotka lähti reissuun niiltä tunneilta, mitkä jää niiltä kasiluokkalaisilta pitämättä. Että aika hyvin ollaan saatu katettua sillä niiden pois lähtevien opettajien tunnit, mitä jää niiltä kasiluokkalaisilta. Hyvin vähän ollaan jouduttu sitten ottamaan ulkopuolista sijaista. Mutta että sillä tavalla koulukuljetusten suhteen, niin koulusihteerin kanssa ollaan katsottu ne toimijat, ketkä jo normaalistikin kulkee niihin suuntiin, että jos on jouduttu ylimääräisiä kuljetuksia, niin kuin nyt vaikka Helsingistä tultiin, niin piti 4 yöllä olla sitten jatkokuljetuksia niin, tai 5, niin niiden jo toimivien liikennöitsijöiden kanssa on sitten sovittu niitä jatkokuljetuksia sitten. Ja tokihan ne sitten tietenkin maksaa aina ekstraa, mutta tässä me säästetään todella suuri penni kuitenkin sillä, että taidetestaajat organisaatio jo maksaa suuren osan kuljetuksista ja pääsyn sinne taidekohteeseen, että ollaan sillä lailla pystytty. Päivärahat menneet TESin mukaan, niissä ei ole kyllä koskaan rehtori kieltänyt, että ei saataisiin päivärahoja, ja ruokailukin ollaan saatu koulun kustantamana myös opettajille, että ketkä siellä reissussa on, koska sehän menee mun työajan yli ihan reippaasti, ihan sama mihin me täältä lähdetään. No, Kittilän reissu on siinä ja tuossa, että saadaan työajan puitteissa se suoritettua, jossa Restoniemessä on käyty, mutta että siinä sitten täytyy mennä oppilaiden tarpeet edellä ja sitten siinä on rehtori tullut vastaan, että tosiaan tarjoaa sen ruokailun siellä opettajillekin koulun piikkiin, mikä normaalisti retkipäivissähän ei mene niin, että jos on joku poikkeava retkipäivä, niin kyllä sinne sitten opettaja, jos se tapahtuu työajan puitteissa, niin opettaja joutuu itse kyllä sitten eväät suurimmalta osin itse kustantamaan. Oletteko te saaneet ylimääräisiä vapaita sitten näiden reissujen jälkeen, esimerkiksi seuraavan koulupäivän tai jotenkin? Oppilaat on saanut, opettajat okay. Ei. Että oppilaat on, yleensä me ollaan sanottu, että teidän täytyy kirjelmöidä rehtorille, että miksi te haluatte. Niin kuin nyt Helsinkiin kun lähdettiin, niin he pyysivät sitä edellistä päivää vapaaksi. Siinä oli todella järkevä tietenkin perustelukin, että kun koulupäivä olisi päättynyt 14.40 keskiviikkona ja oppilaat, jotka kulkee pisimmälle matkalle, niin heillä koulukuljetus kestää tunnin verran.
josta he olisivat kerenneet olla 20 minuuttia kotona, jonka jälkeen he olisivat taas hypänneet kuljetukseen ja kohti sitten juna-asemaa, niin se oli niin kuin todellakin tietenkin perusteltua, että siihen annettiin sitten sitä vapaa-päivää. Kaikkiahan se ei kosketa, mutta meilläkin uskallan väittää, että 40% oppilaista on koulukuljetuksessa. Niin he sitten laittovat siitä, joku oppilaista laittoi rehtorille viestin, että onko ok ja perustelut ja se oli sillä selvä. Mutta että opettajat ei ole saanut siitä vapaata, että nimenomaan sillä, että kun annetaan se mahdollisuus kaikille opettajille osallistua, että siinä täytyy niin sanotusti sitten vähän tehdä sitä hyvän tekeväisyyttä, mutta sillä myönteisellä asenteella, että kun on ollut se vaihtoehto, että lähdetkö vai etkö lähde, niin kun on saanut itse valita, että haluan lähteä reissuun, niin sitten ei ole opettajat kyllä edes niin kuin pyytänyt vapaata. Ja nyt mun täytyy sen verran vielä noihin matka-aikoihin, että nythän meillä on siellä taidetestajat-järjestelmässä myös, sinne on sisäänkirjoitettu tämmöinen kysymys, haluatteko yhdistää luokkaretken, joka nimenomaan siis näistä juna- ja lentoaikatauluihin liittyen sieltä alueilta kysytään, jolloin siihen voi niin kuin saada väljyyttä niihin lento- ja juna-aikatauluihin, että me katsotaan sellaiset junat ja lennot, että siellä voi sitten olla vähän pidempään, että se ei ole se, että tullaan Helsinkiin ja sitten käydään se 45 minuutin konsertti ja sitten ehditään just käydä vessassa ennen kuin juna lähtee takaisin. Että, ja järjestelmässä kysytään myös nyt niistä koulukuljetuksista tarkempia tietoja. Kyllä. Se on meille myös hyvää informaatiota. Tuolta vielä luen yhden kommentin chatista ja sitten lopetellaan. Taidetestaja matkat ovat olleet hienoja elämyksiä. Meiltä toiveena, etteivät esitykset ole liian lyhyitä. Meiltä taisi pahimmillaan olla Helsingissä 45 minuutin konsertti täältä Pelkosen nimeltäkin. Matkoihin kuluu melkoinen aika. Olemme päätyneet nyt kahteen lähikohteeseen. Muutoin järjestelyt ovat olleet aina hyvät. Ja Joonas vielä kommentoi tuohon äskeiseen, että 1,5–2,5 tuntia on optimipituus vierailun kestolle. Olemme sen tässä oppineet ja siihen suuntaan kehittäneet. Kiitos tästä tilaisuudesta, kiitos läsnäolosta ja keskustelusta. Tämä tallenne tulee Taidetestajien YouTube-kanavalle ja diat ja tallenne jaetaan sitten samalle jakelulle, jolle kutsukin tuli. Ollaan yhteydessä, laittakaa meille viestejä ja me laitetaan teille. Ja Tuulalla on vielä asia. Tuulalla on aina asia. Nyt mun on pakko käyttää tämä tilaisuus, kun täällä on niin monta koulun edustajaa, niin laittakaa meille viestiä ja keskustelkaa kollegoiden kanssa ja niin kun, rohkaiskaa heitä olemaan yhteydessä. Me jotenkin niin kun meidän suurin niin kun jotenkin tai jotenkin se mun suurin kipupiste on se, että me kuullaan teistä kouluista niin vähän. Me halutaan palvella teitä mahdollisimman hyvin ja me voidaan tehdä se ainoastaan, jos me kuullaan teistä ja te kerrotte, mikä toimii ja mikä ei toimi ja miten me voitaisiin kehittää tätä toimintaa. Että olkaa yhteydessä ja keskustelkaa kollegoiden kanssa, pyytäkää heitä olemaan yhteydessä ja niin kuin jotenkin, että tämä olisi niin kuin mahdollisimman antoisaa kaikille, koska kyllä, siis niille oppilaillehan me tätä tehdään. Ja me kannamme yhdessä tätä sivistystehtävän vastuuta, eli me haluamme osallistua siihen työhön, mitä kouluissa tehdään, mahdollisimman sujuvalla kumppanuudella. Kiitos. Mä päätän nyt tallennuksen ja kuullaan taas oikein hyvää kevättä kaikille ympäri Suomen. Moikka. Kiitos samoin. Hei hei. Moi. Kiitos. Heippa.